No niin, meillä on nyt tästä ihan sairaan hieno buutsi. Ja siellä kannattaa kiinnittää huomiota tänne, koska tää on ergonomisesti suunniteltu just tää taitekohta tähän näin. Mutta niin joskus se voi olla, että se täältä vähän ahistaa. Mut silloin kannattaa niinku vähän ihan löysätä tosta noin, niin se rupeaa olemaan ihan hyvä. Ja sitten niin siinä vaiheessa, kun tonne tulee reikä, niin sit kannattaa vaihtaa kengät. Ei kannata niinku sitten enää käyttää niitä, koska ne on sateella ikävät. Ja sitten niin näistä, jos ne nauhat katkee, niin näistä jokaisesta yksi kerrassaan sitten niin voidaan niinku huolellisesti irrottaa nää. Siis se voidaan vaikka ihan saksilla tosta leikata, niin silloin ne saa pienistä pätkistä pois. Mut muuten niin se on niinku Converse. Branded